automaattisen tietojen käsittelijän arkea. Tässä lista tietoista, joita pitää muuttaa. Viimeisin on valittu. Nyt nähdään, miten tämä tapahtuu. Eli kaksosnapsulla valitsee suunnilleen oikean pätkän tekstiä. Copy, Alt Tab, Ctrl V eli paste, oikea tietue, Alt-tabbailua. Tää on ruotsinkielinen, niin Alt-tabbailan täältä. Alaspäin End, Shift, Home, Copy, Alt-tab. Klikkaus millä tahansa täällä alueella. Menee tonne loppuun, se on hyvä. Shift, Home, Ctrl V. Markin 001 kentästä löytyy toi tarvittava, tai sieltä napataan toi tietojen numero, tuplaklikkaus, copy, tuplaklikkaus tässä, valitsee oikean pätkän tuota urlia, mikä halutaan muuttaa, paste. Sitten katsotaan tästä 5702 päätteinen, sitten katsotaan tää tiedoston koko. Silmämääräisesti mä jäin suunnilleen, nämä on samassa järjestyksessä. 5702, eli 15 megaa. Noin tänne 15. Ctrl Q, eli suljetaan, tallennetaanko space. Kyllä tallennetaan siinä. Ja sitten uudestaan. Eli Alt Tab. Kaksosnapsu ja Ctrl C. Piste. Ctrl V, Enter. Ruotsinkielinen, eikö tämä on kaksikielinen, okei, täältä. Ctrl C, Alt Tab. No nyt rivi, Ctrl V. Tää voidaan koppaa tonne loppuun. Noin, tää rivi poistetaan. Tietojen numero Ctrl C. Noin. Taas tuplaklikkauksella toi Ctrl V tähän. Sitten 5726 tuossa 8,9 megaa. Ctrl Q space ja uudelleen.